Ja Maija, mennään vähän uuden tyyppiseen hevosharrastukseen. Kyllä. 80-luvulla Yhdysvalloissa syntyneet My Little Pony -lelu- ja animaatioponit ovat houkutelleet ympärilleen aivan uudenlaisen fanilauman. Uskokaa tai älkää, ponit hurmaavat myös aikuisia miehiä. Muovileluponit olivat 80-luvulla lasten parissa suuri hitti. Ponit ovat tehneet nyt uuden tulemisensa Friendship is Magic eli ystävyyden taikaa piirrossarjan myötä. Myös Kristian ja Outi tykästyivät sarjaan heti alkumetreillä. TV ja netti suoltaa nykyään niin paljon sitä kaikkea väkivaltaroskaa ja tätä vihapuhetta sun muuta, niin on kiva, kun on tämmöinen värikäs, kiva sarja, mikä ystävyyteen ja hyviin arvoihin keskittyy. Se on niin elämänhaluna ja semmoinen niin piirteä ja ihana sarja, että se on hauska ja liikuttava ja se on vaan niin hyvä. Ponisarjaa seurataan netissä. Lisäksi ponifanit eli ponittajat tai browniet järjestävät miitinkejä, kirjoittavat omalla foorumillaan, pitävät poniradiota, kirjoittavat ponitarinoita ja tuunaavat ponifiguureita. Mä oon itse maalannut nämä kuviot tälle ja sitten laittanut uudet hiukset. 200 ponilelua omistava Outi on yksi harvoista naisponittajista, sillä suurin osa ponifaneista on miehiä. Tämähän alkoi tuolla internetin anonyymeillä foorumeilla, missä on käyttäjäkunta hyvin miesvaltaista. Ja kun se siellä kerran alkoi ja sitä kautta levisi, niin ihan ymmärrettävää, että yhteisökin on aika miesvaltainen. Mä oon yrittänyt jollekin mun tyttökavereille näyttää tätä sarjaa. No on ollut vähän silleen, no ihan hyvä tää on, mutta en mä tästä nyt niin paljon tykkää. Itse olet siis vähemmistönä tässä porukassa. Joo, mutta lelujen keräämisessä en ole vähemmistö. Sä kuulut kohderyhmään. Sytyttikö? Ja me teki hirveästi mieli alkaa hirnua. No, ole hyvä. Ehkä joskus toista sitten. Tässä uutiset ja hevoset ja kohta sää ja urheilua. Näkemiin. Näkemiin.